come out of control. Morjesta porukka, miten menee? Mun nimi on Tenho ja tervetuloa jälleen kerran Forza Horizonin pariin. Okei, viime jaksossa me ajattiin tällä Integralla, mikä nyt kuvassa näkyykin, mikä on aivan sika upea laite, mikä oli aivan hauska. Tosin ei niin hauska ajaa kuin mitä Civic oli, mutta mua jäi kiusaamaan se, kun me saatiin tänne World Mapiin auki se yksi ajo. Midnight Battle 97 BMW M3 Midnight Battle. Elikkä mua hieman kiinnostaa toi, mutta sitten se, että pitääks mun ostaa siihen uusi auto, niin sitä en tiedä, mutta käydään kattoo. En mä sitä kuitenkaan, mä sitä tällä halua ajaa. Ja muutenkin mä tulin tänne Byron Bayhin, koska täällä on joku street race vielä auki, sekä tuo, että jos me saatais sen verran faneja lisää, että saatais expandattyä meidän Surfers Paradise-saittia, niin sen takia on pakko ajaa täällä jossain muuallakin pari kilpailua. Aavikollahan meillä olisi kilpailuja aivan siellä saman pilvin pimein, mutta mä en halua mennä sinne. En mä tiedä, hajota toi vaihdelaatikko, se ei muuten mene enää kutoselle. En tiedä, tai sitten tässä autossa joku 5 vaihdetta, koska jos hän se nyt olisi hajalla, niin sehän menisi vapaa, eikä vitoselle uudestansa. Hitsi, tommonen Mitsubishi muuten ostetaan tänään. Ei kai, en tiedä. Katsotaan, nyt mä yritän vaan ajaa auki näitä faneja lisää, että saadaan tosiaan laajennettua sitä Surfers Paradisein festival-areaa, että saadaan vitusti lisää kisoja sinne. Okei, siis ei! Täällä on auto, millä mun pitää ajaa. You have arrived at your destination. Oho, no joo. Ajetaan. Midnight Battle, 97 BMW M3. Ei, mä ajan sen tällä. Mä sanoin nimenomaan, että mä haluaisin ajaa sitä tällä. Tajuamatta sitä, että niin mä ajan sen tällä. Ei mitään haittaa. Vittu susta on mihinkään. Kyllä, siitä. Pitoja. Ei, se ei mitään pitoja. Ihan mieletön veeje. Aijaa. Mulla on vielä vaihteitakin jäljellä. Kuinka pitkä kilpa... Kyllä, tiellä ollaan. Aivan mieletöntä. On pikkusen niinku tuntuu siltä, että nyt on vauhtia. Pysyin sisällä, mieletöntä. Eihän tuo tuolla Pemarin rääjällä saa mua kiinni. Mä en tiedä mikä mun on, kun mä oon niin kauhean BMW-vastainen, vaikka mulla on itellä BMW. Ai että. No, joskus elämä on sekavaa. Siitä ei pääse mihinkään. En mä sitä sano, että BMW huono auto olisi. Mut se on aina, se on semmonen hyvä vittuilukohde. Se on just semmonen, että mä voin sanoa, että BMW on paska auto, niin siellä kommenteissa joku raivoo aivan rakennan, että sä sanoit, että BMW on paska auto. Se on semmonen, joka menee oikeesti. Se menee niinku porukalla niin tunteisiin, jotta mä en ymmärrä, mikä siinä on. Se on sama juttu, kun sanot Honda-miehelle, että Honda on ihan hirveä romu. Näitä on muutama tämmönen automerkki. Automerkki, millekä ei niinku parane vittu. Mutta se on hauska, että Volvo-miehille voi sanoa, että Volvo on muuten ihan romu. Ei ne siitä paljon mitään piittaa, kun ne tietää sen itse, että se ei oo. On kyllä mielettömän momo.piste Italiano. Eihän se saa mua... Ei, kyllä se saakeli vain tuossa perässä tulee. Nyt ei... Nyt...
ei sovi kädettää tätä reissiä. Mutta finish tulee tuolta, joka on ihan mieletöntä. Oho! Ihan mieletöntä. Kyllä, siitä! Takaisin vitoselta vitoselle! Mahtavaa! Kahdessa kohtaa on vitonen. No niin, kuule, CJ Phillips. Get out of here! Kyllä. 10 000 mania. Ihan hyvä. Miten toi auton konepeli on ton näköinen? Onks mä osunut sillä johonkin? Kai mä sitten oon. Okei siis. Ajatteeks mä tämmösen pink lipsit? Annoit sitten mulle sun BMW. No ei haittaa yhtään. Mitä? En minä nyt halua mitään ruveta reittaamaan mitään designeja. Ei kiitos, ei napostele. Okei. Mutta nyt on tilanne se, että me ollaan se ajettu siitä nyt läpi. Katsotaan sitten, mitä meillä näkyy täällä kartassa. Tietysti Barnfind ihan nurkilla. Käydään hakemaan toi Barnfind. Ja sitten... Mutta toihan on ajettu. Exhibition Championship. Mitä? Mitä se ne valittaa? Headland Circuit. Me tehdään nyt niin, että haetaan toi Barnfind tosta. Sen jälkeen mennään... Vaihdetaan auto. Ja. Mennään kattoon. Ajetaan vaikka sillä Bemarilla, mikä voitettiin. Ja. Katsotaan sitten, siellä on niitä jotain street racejä, niin... Ainakin yksi street race siellä on. Ei Tenhon kestävään puuhun. Se oli sen verran raskaan näköinen toi puu, että se on Tenhon kestävä. Mä oon muuten ennemminkin ollut etsiä sitä samaa Barnfindia täältä tuloksetta, kun mulla ei ollut tätä karttaa. Se toi kartta on ollut ehkä paras ostos, mitä mä oon tää peliin ostanut. No mä en oo ostanut mitään muuta. Kyllä! GTR R32! Nyt on. Nyt löydettiin auto. Kyllä. Roar 92 rekkari. Aivan mieletön. Tää on mieletön. Kiitos. Aivan mahtavaa. Okei. Mutta nyt sitten otetaan... Mulla on 13 Barfindia näköjään se. Nyt sitten tehdään semmonen temppu, että odetaan tuosta noin ja mennään tuota. Tuossa on nimittäin street race ja oliks täällä muuta? No ei, vittu. Tääkin on ihan tyhjä, se on kyllä hyvä kun katsoit sitten tänne. Mitä sä haluut ajaa? Olis niinku ihan vitusti ajettavaa. Olis niinku aivan jumalattomasti ajettavaa. Hei, muuten nyt tuli yhtäkkiä mieleen, että pystyykö mä vaihtamaan autoa tässä? Onko mun pakko mennä tonne? Ei. Siis saiks mä nyt tämmösen sitten? Ei saakeli. Eiks mä saanutkaan nyt sitä supertuunattua mieletöntä laitetta? Saiks mä oikeesti nyt tommosen? Voi vittu. Pyhimysvolvolla ei ajeta vielä. Mä haluan sitä säästää. Mennäänkö Mietalla? En mä tiedä tosta Mietasta. toi on hieno. Totta. Mennään Dartilla. Ai saakeli. Aina pitää maksaa. Tää on kyllä hyvä, että tässä pitää koko ajan maksaa vai jotain. Okei, nyt meillä on Dartti. Mennään ajan tällä. Sitten se street race. Mä en itse asiassa tiennyt tuota ennen äskeistä hetkiä, että mä pystyn vaihtamaan ton auton. Nee. Tämä on vissiin, mitä mä oon lukenut sitä teidän jättämistä kommenteista, niin tämä on vissiin ihan mieletön kulkemaan tämä dartti. Hupla! Nelosella kaasusta tyhjää! Ei saakeli!
Mitä helvettiä? Tätä autoa ei ole koskaan edes kukaan virittänyt. Pakkoa tällä on vähän kokeilla. On ihan mieletön veijä kyllä. Siis ajattelin, että onko tässä enempää vaihteita. Ei, mä ajattelin, että siis ei tää voi olla kuin nelivaihteinen auto. Ja kaasusta tyhjää. Voi helvetti. Ei! Mitäkään musta tuntui, että... Me ei tota street racea tällä ajeta, koska... tää ei nyt ihan oo street racea tarkoitettu tämä auto. Tää on enemmänkin... enemmänkin niinku kiihdyttämiseen tarkoitettu auto. Hieno laite. Sitä en sano, mutta me joudutaan haaskaamaan nyt toinenkin kymppitonni sitten siihen, että saadaan joku muu auto tähän. Oh, I'm the Rebel the Machine! Ajetaan Audilla. Mä en oo kertaakaan tässä vielä ajanut Audilla. Ei kun on. Anteeksi, silloin ennen kuin mä rupesin tätä kuvaamaan sarjana, niin mähän kokeilin tätä peliä ja mä ajoin tässä S2:lla Audilla, mikä on yksi sikahuone. On tää TFSI. Mä en muuta kuin Call Cliff Track. Mutta on, toi tommonen Audi on tyylikäs. Mä tykkään, mä oon tykännyt siis vuosia jo Audin muotoilusta. Ne on yleensä todella hyvän näköisiä autoja. Niin se on aivan oma tyylinsä ja mä tykkään Audia, on kiva korjatakin niinku kolari hommissa, niin sit on tosi kiva korjatakin. Se on aika semmonen, se on toisaalta vittumainen auto korjata, toisaalta miellyttävä auto korjata. Siinä on hauskaa, tai niinku vittumaisinta Audissa on se, korjaamisen suhteen, että siinä on hitosti ruuveja. Ja kaikki pitää katsoa, että ne on tarkas järjestyksessä, muuten se paketti ei sovi yhteen. Mutta sitten kun kaikki on järjestyksessä, niin kaikki sopii yhteen, sitä tulee aina siisti näköinen, niin sitä ei tarvitse kytöstellä, eikä tehdä mitään. Se saa vaan kaikki osat laittaa, kun ne vaan laittaa oikeassa järjestyksessä ja kaikki pultit kiinni, niin sitä tulee aina yhtä hyvän näköinen. Okei, sitten lähti. Ja RS5 on 4 pyörältä vetävä. toi dartti oli kyllä, toi oli ihan paras. Hitto kun se tunaa muuten, kun se laittaa sieltä viripalaa vähän kiinni, se tulee varmaan aivan järkyttävää. Se vain, että siitä voisi tehdä muuten drag-auton. Ja näin poispäin, koska en mä usko, että se nyt ihan mikään mahtavaa niin kilpailuja ajaa sillä. Mutta tällä Audilla ei muuten pärjätä. Eihän mä saa näitä kiinnikään. No ton sai kiinni, kun se jonkun pevarin kanssa tulee ryssiin. Tuli ryssää. Oh. Poisalta. Oi, ja taas tuli perk pointsit. Mieletöntä, mun pitäis ne vain käyttääkin sitä. Mä en ikinä muista niitä laittaa. Okei, toisena ollaan. Se on ensimmäinen Hermanni, menee erittäin kaukana. Eiks meillä ole mitään nitronappuloita? Ei taina oo. Luistaa. Mä menen tältä puolelta. Oh, pysyykö checkpointin välissä? Pysyy! Siistiä! Saattaa muuten olla nyt todellisuus se, että me jäädään toiseksi! Ei, tota ei voi saada kiinni, jos ei se törmää johonkin. Mikä hiton auto sillä on? Olen hieman kiinnostunut tästä aiheesta nyt. RS5. Noi Audin takavalot on kyllä, ne on tyylikkäät noi LED-valot. Mä dikkaan. Samaten kuin kyllähän ne matovalotkin siellä nokalla on ihan... Hei, kyllä meillä voi olla mahdollisuus.
Ei ole! Saatana! Omme! Aisa ja Pemari! Oliks toi Pemari? On se vissiin Pemari. Okei. Kyllä me päästään sen ohi. Oi vaan, eikä tuntunut missä! Sisäkurvista. Sille tuli jonkin sortin ramppikuume, eikä kaveri uskaltanutkaan painaa sitä kaasua, niin enää pääsin nätisti sen vetäsen. Tämä on todella pitkä. Pitkä sprinttiajo, mutta mä dikkaan tämmöstä pitkistä. Nää on hauskoja. Mä oon tuossa taas pitkin viikkoa vahtaillut Gran Turismo Sportista kaiken näköistä uutta informationia sekä kaiken näköisiä videoita tubesta ja ynnä muuta. Hitto, mä odotan sitä peliä lujaa. Se on aivan mieletöntä. Mä odotan sitä todella lujaa. Okei, vielä. Finish tulee siinä. Kyllä, kiitos! First place! Nice! Ja juuri näin. Mä en mennyt Audista oviruttuun. Ei vähän kittiä siihen tuon puskuri vähän uutta kiinnikettä, niin no siinä. 17 tonnia saitiin rahaa. Oho, level up! Okei, saadaan spinni. Mitä saadaan? Anna jotain herkkua. Anna joku auto välillä. Subaru BRZ! Mahtavaa! Kyllä! Toi oli hyvä voitto! Hey mate! That setup for his gene bug is ready for you. Joo, no sen saa pitääkin siellä ready for me. Mä en sitä ota käyttämään. Vihaan tommosta bugia. Se on mun mielestä oikein, se on nimenomaan oikein bugi. Puki. Okei, Billy Boylla on krediittimerkit niskas. Ajetaan Billy Boyn kanssa vähän kilpaa sen. Viedään siltä rahat. Ja Grand Zero G. Oho. Oho. 400 meters. Turn sharp left. Why so? Turn sharp left. No niin, mees nyt. Siis ei kai me ollaan vain jaraväleissä. Ollaan, voi elementti. Mä en nimenomaan tänne jaraväleihin piitannut tulla ollenkaan enää ikinä, enkä koskaan jo. Nyt taas. Täällä ajetaan kilpaa. No, tältä lurjukselta on vain pakko saada biffe pois, niin sillä siisti. Jäi, you win! Kyllä. 46 tonnia. No niin, tämän jakson travellauspisteet, travellaukseen menetetyt rahat on saatu kasaan. Sitten. Kysytäänpäs Annalta, mitä Anna tekis meille? Hey Tony, you have a friend in an online free roam session. Would you like to join again? En halua nyt liittyä free roamiin. Koska mulla ei valitettavasti ole aikaa pelata niin kauaa. Shall I set a route there for you? Me haettiin jo Barnfindi. Eiku haettiinko me Barnfindi? Haettiin. En mä halua Barnfindiakaan. Onko mitään muuta? You could take part in a street race. Okei. There's one about to start nearby. Nearby, 5,7 kilometriä. Tässä käydä tää laittamassa pikkusen lisää potkua tähän autoon. Ihan vaan auto-upgradeillä tossa festival-arealla. Jos saatais Audi kulujamaan hieman paremmin. Koska tää on oikeastaan tosi nuhasen tuntunut. Ei tällä jaksa ajaa. Siellä pojat, kyllä on rahaa tuolla mun festivaalipaikalla paukutella näitä raketteja, kun ammutaan siellä ihan oikeesti. Ihan oikeesti kaiken aikaa. Turn around when it is safe to do so. Näin. Käräs täällä ottamas mutkat täältä ja pistetään auto-upgradeillä. Pannaan parhaimmat, mitä sinne saa, väkevimmät tunaukset. Väkevimmät tunaroinnet. Okei. Upgrade ja
auto upgrade ja S2. Tää varmaan maksaa ihan mielettömästi taas. Menee Audiin mielettömästi rahaa. Oikeastansa hei, 330 kilowattista 502 kilowattia. Elikkä ei ihan mielettömästi nouse teho. Mutta kyllä mä epäilen, että 500 kilowattia on ihan tarpeeksi. Ja varsinkin tämmöselle TFSille, niin se on liikaa. Kiihtyvyyttä ainakin löytyy aivan jumalattomasti enemmän. Kiihtyvyyttä löytyy. Voitaisikin vetää tästä niinku ihan pysähdyksiin ja sitten lähtee tästä kiihdyttämään. Kyllä. Ihan tuntuu hyvältä. Ihan tuntuu hyvältä. Paljonko saadaan speedtrappiin? 223 ja 92. New personal best. Mieletöntä. Mutta siltikään ei vieläkään kolmen tähden arvone. 34 kilometriä enemmän, että saatais kaksi tähtä. Jeez. Jeez. Turn right. In 200 meters, keep right. 161.24. 112 kilometriä lisää. No toi on niinku hyvä. Se pitäisi siis tulla tätä jungelista päin ja ajaa tuohon speedrappiin ja siitä jatkaa vai aivan suoraan tuiki tuntemattomaan johonkin saatanan pellolle paskaksi. Että se olisi hyvä. Ei, mähän on ajanut tän aivan 1000 kertaa. Street Race Rainforest Escape. Mutta onks mä munannut tän sitten? Siis mielestäni mä oon ajanut tän oikeesti tosi monta kertaa. Tän street race. Kukas tuolla menee? Vantamo menee siellä. Totta. No, ajetaan se, niin päästään täältä sitten helvettiin. Muista se menee tänne Byron Bayhin. Hitto, tää menee nyt kyllä tämmöiseksi sekaamiseksi, kun ei tosiaankaan, kun ei ole niitä tarpeeksi klubia, mitä touhata, tai siis klubia, kun siis tarpeeksi niitä faneja, että saatais päivitettyä sitä systeemiä, niin joutuu ajamaan nyt se tämmösiä kaikennäköisiä kilpailuja. Tai sitten mä en oikein tiedä, mistä sitten saa niitä faneja lisää tarpeeksi paljon. Okei. No niin, täällähän on sitten tämmösiä niinku ihan muun kaliberin autoja. Terve, mulla on tämmönen Audi tässä tota. Vittu. Täällä on korvetteja, on lamppareja, on tota niin, täällä on ihan mitä vaan. Sitten meikäläinen. No mulla on tämmönen Audi. On Gwensiekkiä. Viperia. Kaiken näköisiä mielettömiä autoja. Sitten on tosiaan Tenno. Mulla on Audi RS5, joka menee mihin sattuu. Tää ottaa vielä toinenkin näpäytys taaksepäin ja yrittää niinku pysyä tiellä tässä, eikä mennä tonne Nurtsin puolelle. Kyllä, pysyy. Täydellistä. Aivan mahtavaa. Aivan uskomatonta. Eihän mulla nyt ole mitään chanssiä pärjätä täällä. Tuohan vetää siis ihan... Kenenkään autosta tuo kauhean ääni kuuluu? Onks se toi? Lampparilla täällä olisi voinut pärjätä ihan ok, mutta... Ei kyllä, ei tällä! Tehkää tilaa! Mä olisin tästä tulossa!
Jumalauta! Mut se tässä on hyvä puoli tässä Audissa, tää kyllä pysyy niinku tiellä, vaikka vähän tossa toverit ajelee päälle. Mitä varten ne muuten ajelee mun päälle? Mulla on jumalauta tämmönen Audi-romu. Mun autolla ei oo niinku mitään niinku tavallaansa semmoista. Tää on Audi, hei! Ja te ajelette superauto meikäläisen päälle. Yritätte jotain niinku blokata mua. Enhän mä nyt pärjää teille ollenkaan ja jätkät blokkailee mua joka lailla. Ai. Kova on herran pele. Anteeksi! Oliko se Clio? Jeesus! Nyt taas menee vähän tämmöseksi. Tämä on hyvin pirullinen reissi ajaa. Täällä on aika tämmösiä tympeitä. Oho, nyt meni todellakin pieni vaihe päälle. Siis joo, nyt mä muistan tän kilpailun. Mä munasin tossa samas mutkas, minkä mä äsken kyllä vedin aika tyynillä. Noin niinku omasta mielestä. Mut siellä on Bugattia, eihän mä voin niitä saada kiinni. Mä en ikinä pääse tässä ykköseksi, se on vain laiva. Äläkään kysykö, mitä vittua sä teet? Terve! Minä tulen täältä, kyllä. Nuopaa ja tiellä ollaan. Yhdeksäntenä! Tämä meni jälleen kerran ihan vituiksi viimeinen pleissi. Mut se ei, mua ei haittaa, mä en painanut rewindia sen takia, että kun mua ei kiinnosta paskaakaan, koska eihän mä voi voittaa tätä. Ei RS5:llä Audilla, on aivan turha lähteä leikkimään näitten poikien kanssa. Ei tullut muuta kuin taas sanomista ja jälkiä. Pahus soikko. Ei tuolla auto. One Skyline GTR-V spec, mate. Ready to collect when you are. Vai so? Et se olis ready. Mihinkä se ajoo? Mä ajan heti kaikki ihan minkä sattuu. Oli mun ystävien. Joo, ei mitään. Mee kuule crazy, okei, siitä vaan hevon helekkari. No niin, katsotaan nyt, mitä Anna meinaa nyt. Start race, konvoin kanssa. Destination set. Mä en muistanutkaan, että näitten kanssa pystyy jäämään kilpaa, mutta kyllä pystyy. No joo, nää on nää samat jätkät. Vittu, mä meen täältä. Ottakaa kiinni. Mä en leiki teidän kanssa. Convoy race lost. Ei voi pitää paikkaansa. Ei, mutta nyt siitä Annalta. Mitä se haluaa? Hey Tony, you have a friend in an online free room session. En, would you like to join their game? Ei, kiitos. I need fans. Hosting and winning events is a great way to earn fans. I've set your route to the nearest race. Okei. Anna löytyi nyt mulle sitten jonkun reissin. Okei, ei mitään muuta kuin voi reissi. Mutta jos se mun konvoi on edelleenkin niin, että siellä on niitä Bugattia ynnä muita, niin terve! Ja niin kuin se taitaakin olla. Hups, sorkee! Tuolla olisi XP-kyltti. Ei tää varovasti vaan otetaan se. Hups! Oi, siinä menis melkein tommonen, onko toi fast travelauskyltti? Mä en ymmärrä kyllä, mikä toi fast travelauskyltti on.
Pääseekö siihen fast travelaamaan tohon kohtaan? Vai saako sitä? Ei sitä ainakaan mun mielestä... Minä en oo saanut vielä yhtäkään ilmasta fast travelausta. Oi, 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 oi. Siitä vähän XP-boardia tuli. Ai saakeli, se olikin Tenhon kestävä. Mä olin melko varma, ettei se pato stop. Mutta kyllä se näköjään se oli. No, mennään täältä näin läpi vaan. Mennään ainakaan viimeiseksi entiin. Ensimmäisenä, kyllä! Kiitos, you win! Mahtava! Ai, tästä saa siis rahaakin. Mä en tiedä. Okei, mutta nyt sitten... Spin for a prize! Mahtavaa, no jätetään se jakson loppuun. Mutta nyt tosiaan mennään sinne... Menny! Neljä pilkku 9 kilometriä matkaa. Aivan vitu liian pitkä matka. Pääskö tosta metsikön läpi? En mä jaksa. Mä jaksan mennä metsikön läpi. Se on hirveän tylsää touhua. Tässä olisi jonkinnäköinen muuten street racekin. Taas, mitä ei oo ajettu. No, antaapa sen on. Mitähän jos mä menisin tästä vaan ja ottaisin tällainen suomalaisittain tämän ensimmäisen poistumisen. Sä et taas suomalaisilla liikennesäännöillä välillä. Se olisikin, jos tässä pelissä pitäisi ajaa vielä liikennesääntöjen mukaan, niin se tekisi tästä kyllä tosi hauskaa. Niin, tietysti. Varmaan tuota driving linea kannattaa uskoa, että kun se näyttää, että hidastan, niin varmaan kannattaisi siinä kohtaa hidastaa. Ah, siinä meni XP-kylttikin ohitte. Mennään tästä. Nyt saadaan mennä metsälle. Kyllä, se ei ollut Tenhon kestävä. Paju. Järväleen Mountain View Scrabble. No, me ollaan taas järväleissä ajamassa. Event. Rally Monster. Rally Monsterilla. Hei, vedetään tällä näin. Ja mä otan Bechöö. Okei, mitäs täällä on? No, täällähän on kaiken näköisiä mielettömiä autoja. Mutta tää on vain yhden kierroksen reissi. Tää on varmaan muuten pitkä tää ajo. Mutta ei se mitään haittaa. Hitto, tää oli muuten äkänen! Oi! Kyllä, tiellä takaisin! Wow. Tää on muuten, kun säädettiin se vaihdelaatikko tästä autosta, niin tää on muuten aivan mieletön kiihtymä. Ei tää kyllä kulje. Saako edes 200 kulkemaan? Vähän epäilen. Menikö? Kyllä se vissiin hyväksi tuon checkpointin. Mahtavaa. Nyt olis taas ihan mielettömän hauska, jos rallikumit, mutta ei ole kullirameja, niin ei voi mitään. No eihän nää nyt voi yhtään mitään. Tää on muuten kiva auto. Vitosellakin saa lähteä vain liikenteeseen, niin kyllä muuten tonkii ja jaksaa. Ai, se finis on jo tossa! Okei, siis tää oli todella nopea kilpailu. Mä otan tän kyllä. Nyt otetaan restartti. Nyt lähtee restartti nimittäin. Tämän mä haluan voittaa. Tää oli niin lyhkäinen kilpailu, että mä siis odotin, että
siellä on ihan jotain muuta. Mutta nyt tosiaan tehdään semmonen juttu, että Gearingista säädetään kyllä nyt vähän Final Drivea niinku pitemmälle. Elikkä jos saatais se... Joo. En minä jaksa noita kattoa. Kyllä, se on oikein hito hyvä. Nyt kokeillaan uudestansa. Ihan mieletön! Siis tää on aivan... Siis aivan superhauska auto. On niinku, siis täytyy sanoa, että ton Audin jälkeen, niin tää on auto. Pysyi vissiin sisällä. Oi. Saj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 
Tässä pitäisi varmaan pikkusen osata oikoa. Ihme, ettei ollut mitään kiviä tuolla. No niin, siitä niin. Kaasua. Ui saatana! Nyt pitää ottaa rewindi. Hieman liian kovalla vauhdilla. Otan vielä taaksepäin rewindia. Ja siitä. Ei! Vähästä jäi kiinni. No, kolmassia saa riittää. Kiitos. Juuri näin. Aivan mielettömän kovia autoja noilla muilla. Toi metro on vissiin, se on vissiin aika tykkilaite. Pum! 4 000. Ei tullut paljon. Saako yhtään paneja? Saa! Saisko niin paljon, että sais? Kyllä! Jes, mahtavaa! Seuraavaan jaksoon saadaankin sitten expansiota meidän festival-saittia Surfers Paradisessa. Ja nyt vedetään vielä se wheelspini. Joo, kyllä. I'm an organized person. Kyllä, joo, sinne. Sinne me se laitetaan, mutta nyt tähän jakson loppuun vedetään vielä se wheelspini, mikä meillä jäi tekemättä, niin se lähtee nyt. Escort RS1600, niin ensimmäisen kopan Escort. Kiinnostaisi, mutta joo, 7 000, nice. Sitten otetaan vielä toinen. Aina pakko ottaa yksi maksullinen, menettää rahansa, saada takaisin 5 000 ja olla helvetin happy. Meni vielä huonommin, ei tullut 2 000. Okei, mutta homma nimi on se, että Tenho kiittää, kuittaa ja oikein hyvät viikonloppu kaikille. Morjesta!